Jaha, tuli semmonen hullu ajatus mieleen, että kyllähän pakastepizzan voi ottaa eväksi tonne mökille, vaikka ei ole jääkaappi ollenkaan. Katsotaan kuin meidän käy. No niin, eli eilen tultiin tänne saareen ja nyt olisi tarkoitus sit valmistaa näitä pizzoja. Ja tosiaan, niin nehän on nyt ihan sulja. Ne oli meillä auton peräkontissa vaan ja nyt ne on sulja. Ne voi syödä samana iltana tai sitten nyt me säilytettiin ne yön yli ja paistetaan nyt lauantaina. Katsotaan miten meidän käy. Sitten vaan grilliin paistumaan. Ui minkä näköistä. Musta tää näyttää tosi hyvältä mökkieväältä. Eli sitten kun pizza on saatu valmiiksi, niin jos on basilikaa mökillä mukana, meillä nyt sattuu täällä olemaan, niin sehän kannattaa laittaa tietenkin tähän pizzan päälle. Niin saadaan aika hyvän näköinen. Eikö näytä vähän niin kuin ravintolassa olisi, mutta mökillä ollaan. Maistetaan sitten millä maistuu. On tosi hyvä. Kannattaa kokeilla mökillä pakastepizzaa. Hyvää mökkikesää kaikille.